Totuus on se. Me eletään yhdessä maassa, joka on pinta-alaltaan yksi Euroopan suurimpia, muistaakseni viidenneksi suurin. Meillä on 4 vuoden aikaa. Meillä on yksi maailman puhtaimpia luontoja. Meillä on meidän puhtaimpia vesiä. Me ollaan se 2 kertaa julistettu. Me ollaan kuulemma maailman onnellisin kansa. Ja heti kun se tulos tulee, niin me loukkaannutaan. Se on saatana, ne ei ole käynyt Tammisaarissa. Perkele, ne ei ole nähnyt, minkälaista täällä on. Koska me itse halutaan hyväksyä sitä, että ulkomaailma ihailee meidän tapaa olla toistemme kanssa. Ja yhtäkkiä noin 2 vuoden kuluttua. Tämä rupeaa jo futaamaan. Ja yhtäkkiä uudet ammatit, uudet jutut, omat vaimot. Tämä menee vasemmalla kädellä ja kaikki tuntuu hyvältä. Sun unelmia, haaveita, niitä tullaan karsimaan pitkin elämää. Mutta itse otat asenteen, että jos joku panee sun eteen jonkun esteen, ylitä se, kierrä se. Ylitä keksiä, mitä sen seinän takana on. Kiitos siitä, että teit sen. Kiitos siitä, että et ollut mun tiellä. Kiitos siitä, että sä olit ajoissa. Kiitti tästä päivästä. Ei huono.